Jaha. Se on sitten. Taas sitä vaille, että koitetaan lähteekö vanhalla paskalla akulla konekäyntiin. Se on kyllä, jumalauta on sieniä. Pyry. Todennäköisesti ei kyllä lähde. Päävirta. Hetkinen. Tossa oli pakkosyöttö, mikä ei jää päälle. Elikkä koitetaas. Nyt meni pakkosyöttö. Oi voi. Ihme on, jos lähtee. Tuo meinaa viimeksi kesäkuussa, kunhan se on tähän ajettu. Joo, siinä oli poverin merkit joskus, mutta eipä oo enää. Nekin jo. Edellinen jo myynyt pois. Täällä on rengaskin aika huonolla hapella. Eipä oo hajonnut vielä. Ei sillä kyllä savottaakaan läärit. Kipiää saanut vannekki. Mä siinä muuta kuin koitetaan sano saatana. Lähtisikö se? Joo. No. Hei, lähe. Just ja just hehkuu. Laturin merkki valo. Turhaa painaa ees nappia. Juu. Jihu. Se oli sitä myötä. Sitten se on vaan laturiin laitettava. Koitellaan seuraavalla kertaa, josko sitten ladatulla akulla. Näihin kuviin ja tunnelmiin.